Hei moikka, tervetuloa Minecraft-jakson pariin. Tänään mä tosiaankin ajattelin lähteä kotia päin. Itsepäs asiassa, mitä täältä löytyy? Okei. Toi oli tyhjä. Olisi kiva löytää jonkun ravineen. Ups, sen unohtui. Tai jonkun, koska mulla ei ole yhtään rautaa enempää ja... Joo. Se on tätä vähän hankalaa elää ilman rautaa. Mutta no, otetaan meille edes varmuuden vuoksi. Koska jos mä muistan oikein, niin viime jaksossa jossain lähistöllä oli näkynyt ravine. Ainakin muistaakseni. Joten jos olin oikeassa, niin mennään sinne. Let's go there. Eli suomennettuna mennään sinne. Ui jumaa, siinähän se on. Noniin, sitten lähdetään. Tehdään meille ensin crafteri. Lähden reissuun ilman crafteria. Oh my god, lähdin reissuun ilman crafteria. Niin lähinkin. Tehdään siitä meille keppejä ja pikkejä. 1. Niin kuin mulla ei ole koplastone. No ja. Noin. Sitten otetaan. Nyt on kyllä inventori täynnä kaikkea tavaroita, mutta no. Lähdetään alas. Possu. Tee mitään. Heippa! Missä on mulla noi nippu ja ämpärit? Nimittäin me otetaan tuo laava haltuun. Mulla ei ole kyllä yhtään laavaa. Joten nyt on se aika, kun mä saan mun ekan laavan. Jaksossa 4 laava. Yes. Hypätään. Paistettua possua. Ette ota sisään. Henki mä oikeesti pistä ottaa laavaa. Enkö edes tuolta? Ei vitsit, mä käytin just väärään kohtaan. Noniin. Tietenkin. Tehdään näin ja yritetään saada toinen paketti. En saa. Ripperino peperone sitten tuolle laavalle. Mä palaan. Noniin joo. Jep. Noniin kunnossa. Ja vieläkin pelaan rauhassa vaikeustasolla. Älkääs kysykö miksi. Otas itse asiassa meillä vähän tätä koolia. Se tulee tarpeen. Eikö se olekin omituista? Minä, joka olen pelannut täällä maailmassa 178 päivää. Hakkaan koolia ja vielä kivipikillä. On muuten omituinen. Joo, en mä eikö mennä hakkaan enempää. Jos mä oon niin lyhyt, niin ei mitään. Let's go! Mä olin varma, että mä löytyisin ironia. Mitäs tuolta? Nyt pitää päättää. Joko mä menen, tai sitten en. Hetki pieni. Kunhan mä vain löydän täältä turvallisen, mä tien noita ironetten luo. Okei, käytetäänkö nyt näitä?
No. Sitten tähän se... Niin. Tuohon blokki. Tullaan itse asiassa tähän. Ja hypätään tähän. Mennään ensin käymään täällä. Oijumaan ironia. Kyllä muuten kultaa. Joo. Okei. Otetaan noin kaikki sit kun mennään takas. Nyt mä haluaisin tutkia tää. Hyi ufoääniä. Hyi. Mä tipahin veteen. Noin. Sitten tullaan tänne. Sitten tullaan täältä. Otetaan tämä. Tullaan tänne päin. Ja sitten mennään hakataan nää kullat. Itse asiassa pystyykö ottamaan näillä? Mä oon pettynyt siihen. Toisaalta kuka nyt kultaa tarvitsee? Eihän sillä edes pysty hakkaa timantteja tai rautaa. Ei siinä ole mitään hyödyä. Joten heippa kullat. Rautaa hakataan. Ette oo tosissaan, että oliks tässä oikeesti vaan 4? Ai voi. No, toivotaan, että jostain löytyisi lisää rautaa. Mennään vielä tonne päin. Onko ei yhtään mitään. Okei, nyt on yö. Mua ei se toisaalta mitenkään haittaa. Uskallaanko hypätä? Joo. Se on pakko tähän. Ja toivon, että toisaalta näin se olisi paljon turvallisempaa. Mä luotan tähän. Minne päin mä mentäisin ensin? Mennään tonne päin. Tää suunta jotenkin vaan kutsumaan. Enpäs oo ikinä käynyt ravineessa. Kylläpä se on kivaa. Anteeksi? Okei. Ei yhtikäs mitään. No niin, siitä. Siis joskus mä meinaan vaan unohtaa, että oikeesti kamera on päällä. Sen takia mä välillä hiljaa. Joo, kiitos, kiitos. Lisää rautaa. Yes. Let's go. Okei. Mä luulen, että... No, mulla tuli noita rautablokkeja, mutta no, ei ollutkaan. Upsis. Noin. Done. Ja sitten voidaan mennä tänne päin. Vihdoinkin. Että oo tosissaan. Luojan kiitos. Tää on ihana biome. Me käydään kukas täällä. Ja sinne päinkin näköjään pystyy menemään. Käydäänkö ensin täällä? Joo. Mikä ihana ääni. Mä otan nää kaikki. Mä otan nää kaikki. Nää ei tule ikinä turhaksi. Sen mä kyllä sain tietää. Ette oo tosissaan. Onko mun inventori täynnä?
Heippa! Mulla on muutenkin vesimeloneita, niin en mä niitä tarvii. Paitsi et noi slush hedelmät ois myös kivoja. Katsotaan kummat on sitten parempat. Toisaalta mulla on kotona kaikki mitä mä tarviin. Paitsi näitä. Joten en tarvii 2 flintessiiliä. Antakaa mulle tuo lyhty takaisin. Ja päästäkää mut ylös. Siellä olikin ironia. Haetaan ne. Okei. Ui jumala, täältähän löytyy. Hyvä, että menin seikkailulle. 1 vaan. En valita, mulla on täällä lisää. Hei. Täältähän pääsee vieläkin eteenpäin. Joten minä lähden sinne. Okei, eli siis siellä nähtävästi jatkuu se biome. Ja sieltä lisää kultaa. On vähän vaikeaa muuten niin mennä tätä pitkin. Ihan oikeesti. Tallennustilanne on taas lopussa. Joo. Tässä tuli nyt tällainen lyhyt. Pitää katsoa mitä tolle voi tehdä, mutta nähdään ensi videossa, moi!